No Kemissähän on nyt semmonen tilanne, että Monitarmo ei päästäisi meitä hulluja töihin, että siellä on ihan automaattinen arpominen käynnissä. Joo, ei siinä ole mitään, mutta se mua vähän vituttaa, että mun olisi pitänyt kuulua päästä sinne, niin mä en saanut saatana edes tätä arvonta lapua. Mitä kirjoitetaan? Arvonta lapukeko. Ne kirjoittaa siellä, että nyt lähdet töihin ja sillä hyvä ja sitten ne kirjoittaa semmoisen lapun, että et missään nimessä mene töihin. Ja sitten kun meikäläinen saa semmoisia naala pikkusen kapinoimaan tätä jumalauta. Pakkohan se olisi päästä nyt saatana Monitarmoon. Niin, sinne ramppojen ja vajakkien sekaan mä olisin valmis hyppäämään näitä. Kiitos.